John Howard Carpenter syntyi Karttakon kaupungissa New Yorkin osavaltiossa vuonna 1948 ja päivä oli tammikuun 16. Kyllä, eli se tarkoittaa sitä, että John Carpenterilla on tänään syntymäpäivä, eikä ihan mikä tahansa syntymäpäivä, vaan John Carpenterilla on tänään 75-vuotis syntymäpäivä, eli se päivä kun minä julkaisen tämän videon, joten wow, yeah, John Carpenter, happy birthday, Mr. Director, legendary composer and director. Hyvää syntymäpäivää John Carpenterille, kipistellään myöhemmin sitten, mutta tänään puhutaan John Carpenterin ensimmäisestä elokuvasta, jonka nimi on Dark Star, eli Pimeä tähti suomeksi. Ja tää valmistui 74, tai itse asiassa tää valmistui jo 72, mutta se teatterilevitys tuli sitten 74, eli kyseessähän on tämmönen opintotyö, oppilasprojekti. Se oli eteläisen Kalifornia, Southern California Universityssä, kun se oli opiskelemassa siellä, niin sitten kaverinsa Dan O'Bannonin kanssa teki sitten tämmöisen harjoittelutyö ja kutsui kavereita mukaan. Ja näillä pojilla ei ollutkaan ihan mikä tahansa projekti mielessä, vaan he aikoivat tehdä avaruusepokin ihan niin kuin Stanley Kubrickin jalanjäljissä, eli siis filmi, joka imitoi Stanley Kubrickin avaruusseikkailu 2001, mutta tekee sitä komediallisen versio. Jep, eli tässä elokuvassa sitten on semmonen juoni, että tässä on 3 äijää, vai oliko se 4 äijää, jotka on avaruusaluksella. Ja sitten tää avaruusaluksen nimi on Dark Star, ja sen tehtävä on sitten matkailla ympäri avaruutta ja sitten hävittää semmosia niin kuin planeetoita, missä saattaa olla elämää, joka saattaa uhata ihmiskunnan levittäytymistä ympäri galaksia. Eli tässä on hyvin tämmönen, missä sanotaan tämmönen kyyninen näkökulma, tämmönen niin kuin hyvin mustalla huumorilla ryyditetty näkökulma tämmöiseen science fictioniin. Nämä sällit ei ole mitään jaloja tyyppejä, vaan he ovat niin kuin ikään kuin vähän niin kuin tämmösiä duunareita, blue collar duunareita, jotka tekee vaan heille määriteltyä tylsää duunia ja sitten asentoituvat tätä duunia kohtaan sillä, että se on tämmöistä ihan jokapäiväistä leipää räjäytellä planeetoita. No, siinä on sitten toinenkin ongelma siellä aluksesta, tai no siis aluksessa on ongelmia, eli heidän komentajansa on kuollut, ja sitten myös se lemmikiksi joltain planeetalta otettu tämmönen rantapalloa muistuttava avaruusolio sitten alkaa jahtaa sitten suutuspäissään tätä yhtenäistä äijästä, oliko se Lieutenant Pinpacker. Dan O'Bannon näyttelee tässä, hän oli mukana tekemässä käsikirjoitusta ja ideoimassa näitä. Puhutaan Dan O'Bannista vähän myöhemmin sitten lisää. Mutta justiin tää Beach Ball Monster jahtaa sitä siellä käytävillä ja hissikuilussa ja lopulta se saa sitten tuhottua tämän monsterin. Mutta ei siinä vielä kaikki. Sitten tämä miehistö joutuu sitten toisenkin dilemman eteen, nimittäin heidän Dark Star alus on varustettu tämmöisillä puhuvilla pommeilla ja yksi näistä pommista sitten niin kun viritetään, kun pitää mennä räjäyttämään yksi planeetta sitten, ja pommi on hirveän innoissaan tästä, että se pääsee räjähtämään kohta, mutta sitten tuleekin joku vika siihen laukaisujärjestelmään, eikä ne pysty ampumaan sitä, mutta pommi silti itsepäisesti väittää sitä, että hänen on räjähdettävä, se on hänen elämänsä tarkoitus, ja sitten joutuu niin kuin järkeilemään tämän pommin kanssa sitten että kannattaako räjähtäminen vai ei, koska niin sä tuhoat meidät, jne. Joo, eli kuten tästä vähän ehkä huonosti selitetystä synopsista, niin voi kyllä tajuta, että tää on siis komedia, tää on tämmönen absurdi komedia, ja itse asiassa mä oon aina luullut, että tää on jotenkin niin kuin ottanut inspiraationsa tosta Hitchhiker Guides to Galaxy, mutta tää onkin ihan toisinpäin, että sehän on tullut vasta niin kuin monta vuotta myöhemmin toi Hitchhiker's Guide to Galaxy, se kirja, tai oliko se ensin kuunnelma tällä, että voikohan se olla niin, että pikemminkin Hitchhiker's Guide to Galaxy voisi ottaa tästä mallia, koska täysin mahdollista, koska siis tämähän on, siis niin kuin sanottu, tää oli niin kuin semmonen opinnäytetyö ja tämmönen, mutta se oli ensin 3-varttinen ja sitten siihen tuli semmonen kanadalainen kanadalainen filmituottaja, joka sitten tarjosi lisää rahaa sitten ja siitä tuli sitten täysmittainen vähän reilu 60 minuuttia.
Sitten tämmönen B-filmimokuli, kun Jack H. Harris tuli sitten puikkoihin myös sitten, ja hän järjesti tälle elokuvalle teatterilevityksen, ja kriitikot tykkäsivät tästä filmistä tosi paljon, mutta ei ollut kyllä mikään hirveä menestyskassa lippuluukuilla kyllä. Ja siis tästä mä päättelen, että siis saattaa olla, että Hitchhiker's Guide to Galaxyin tyypit, ne on nähnyt sen sitten aikanaan elokuvissa, joo. Mutta tää Jack H. Harris, joka sitten tunnetaan ehkä paremminkin Blobin, alkuperäisen Blobin tuottajana ja ehkä semmonen vähemmän tunnettu kulttifilmi kuin Equinoxin tuottajana, niin vaati sitten tähän filmiin lyhennyksiä ja leikkauksia, mutta vaati myös lisäotoksia, että tää filmi oli niinku sellainen niinku täyspitkän mittainen. Mä katoin tämän lyhyemmän version, eli se pidempi versio on 83 minuuttia, ja tää lyhyempi versio on se ihan alkuperäinen versio, jonka sitten ilmeisesti Dan O'Bannon on leikannut alunperin kotivideon varten, niin se on 63 minuuttia, jotain tämmöistä hyvin lyhyt elokuvaa on kyseessä tässä kyllä. Tässä on kivoja ideoita, mielenkiintoisia juttuja, ennen kaikkea siis hienot tehosteet, ottaen huomioon, että filmin budjetti oli alunperin vaan $6,000 ja vuosille 72 juman kautta. Sitten kun tähän tehtiin näitä lisäotoksia ja näitä, niin filmin budjetiksi on ilmoitettu $60,000. Ja siihen nähden, niin ilman mitään studio backupia ja mitään niin kuin, oikeita tekijöitä tässä, niin se täytyy sanoa, että tämä on niin kuin pienoinen tekninen ihme juman kautta. Tässä on tosiaan monsteri käytävillä ja sitten tässä surfataan surfilaudalla avaruudessa, tai mikä toi nyt olikaan, ja on niinku paljon tämmöisiä pienoismallikuvia avaruusalus. Ja ilmeisesti ensimmäinen kohtaus ikinä elokuvassa, missä avaruusalus siirtyy tämmöisen hyperdriveen, siis kohtaus, joka on sitten kopioitu esimerkiksi Star Trekkiin ja Star Warsiin sitten elokuvassa, siis ensimmäinen kohtaus. Mutta en mä tiedä. Siis tää on ihan kiva filmi, ja siis sillä varsinkin, jos sä oot semmonen low budget filmien ystävä, niin tää on ihan kiva. Mutta siis ei tää nyt niinku mun mielestä missään nimessä paini niinku samassa sarjassa kuin sitten John Carpenterin myöhemmät elokuvat. Tämä ei mun mielestä ole niin sanotusti. Tää on kiva harjoitus, mutta tämä ei ole niinku varsinaisesti oikea elokuva vielä. Oikea elokuva Carpenterilta ensimmäinen on sitten ilman muuta Assault on Precinct 13. Mutta täytyy antaa se nostaa hattua, että vittu, kyllä jätkillä on ollut kunnianhimoa ja visioa kyllä ja näin, että siis ja hauskaa varmaan kuvauspaikoilla. Ehkä se huumorit ei välttämättä ehkä mun mielestä osu ja upo kyllä ihan meikäläisen maku on nämä huumorit ja näin, mutta ja tää on kulttifilmi ja mä ymmärrän siis, tiiäksä, että tällä on tämmönen kulttimaine ja siis tyypit, jotka tykkää tästä tosi paljon. Mä en muista mikähän se oli, joku mä luin jostain, että tämä iänikuinen väittely, että onko Dark Star parempi kuin onko John Carpenterin filmografian paras Dark Star vai Assault on Precinct 13? Mä en oo ikinä kuullut, että kukaan väittelisi tämmöstä, mutta ilmeisesti tää on joku juttu, mutta well, mä en oo yksi kyllä näistä tyypeistä, joka väittelee tällä tavalla. Ei lähelläkään siellä parhaimmistossa kyllä. Joo, tosiaan tää paitsi oli John Carpenterin ensimmäinen elokuva, mutta myös Dan O'Bannonin ensimmäinen elokuva. Eli Dan O'Bannon sitten, hän tuli kuuluisuuteen sitten tosta tietysti tosta kun vittu Alienin käsikirjoituksesta, helvetti sentään. Ja siis tässä on ihan selkeä prototyyppi. Mä muistan, että jossain Alienin making offilla oli Dan O'Bannonin haastattelu. Ja tää oli nimenomaan se prototyyppi siitä, että tyyppi on avaruusaluksen käytävillä ja siellä monsteri jahtaa sitä. Ja Dan O'Bannon sanoi, että okei, tää on hyvä idea, että tää toimisi ehkä sellainen enemmän jännitysfilmi, että nythän tää on komedia. Ja loppu on historiaa, että yhdessä sitten Ronald Schusettin kanssa kirjoitti sitten Alienin ja siitähän sitten David Giler ja Walter Hill sitten jalosti sitä vielä eteenpäin ja tästähän tuli yksi maailman parhaista filmeistä sitten, mutta periaatteessa tästä voidaan sanoa, että tää on ollut se prototyyppi tällä idealle, tämän Dark Star. Dan O'Bannon sitten myös on ohjannut Return of the Living Deadin muun muassa sitten, että kyllä tämä mies on semmonen
merkittävä tekijä se, mutta ei tietenkään niin legendaarinen kuin John Carpenter. Mä en katsonut tosiaan tota pitkää versiota. Mun mielestä tässä oli ihan tarpeeksi kyllä. Siis niinku, ihan oikeasti täytyy sanoa, että tää 60 minuuttiakin vähän reilu, niin sekin tuntuu ehkä vähän pitkältä kyllä tässä. I'm very sorry. Ei nyt oikein lähtenyt, vaan oon nähnyt tän kerran aikaisemmin muistaakseni. Ja olin muuten ihan varma, siis tämähän on vähän ehkä nyt röysyilin aiheesta toiseen, mutta siis mulla on tää Future-filmin DVD tässä, mutta olin melko varma, että mulla oli se VHSkin, suomalainen VHS, eli tätähän ei ikinä vuokra VHS-aikaa julkaistu, eli ei 80-luvulla, mutta sitten 90-luvun puolella tuli niitä JFE-filmin, näitä vähän niinku klassikkofilmejä. Siellä on Pimeä tähti kanssa julkaistu VHSlle. Kävin nettiin kellarista, mutta ei sitten ollutkaan. Mä muistin väärin, että se oli siellä, mutta ei ollutkaan siinä. Ei kamala hyvin uponnut tää filmi mulle kyllä, eikä oo kyllä ikinä oikein uponnut kyllä, että niinku, huumori on, ja se ei oo ehkä ihan niinku semmoista huumoria, mitä mä nyt sillain kauheasti digaan, mutta arvostan tätä kyllä näitä pienellä tehtyjä tuotantoarvoja tällä, mutta siis mun täytyy sanoa, että siis 1 tähti tulee lisää tästä, että mä arvostan tän tyylistä elokuvan tekoa, joten mä annan 2 tähteä kyllä. Onko tää Carpenterin... Niin kuin sanon, en mä osaa niin kuin verrata tätä esimerkiksi The Wardiin, koska niin kuin, nämä painii ihan eri sarjassa. Siis tää on tosi hyvä harjoittelutyö, mutta niin kuin, ehkä niin kuin, omassa sarjassaan niin loistava, mutta niin kuin, elokuva niin kuin, vertailussa niin ei nyt ehkä ihan välttämättä sillä, mutta ei suinkaan Carpenterin huonoin kyllä. Niin kuin, että ne on jotain ihan muuta sitten. Hei! Kerrohan sun mielipiteesi Darkstarista ja onko sä kattonut ton pidemmän version? Mitä siinä sitten on enemmän kyllä? Että ehkä mä jonain päivänä sen tsekkaan, mutta tää ei ollut se kerta. Itse asiassa mä aloitin katsoa sitä pitkää versiota. Mutta sitten kun siinä oli sensuroitu se joku Playboy-kuva, en mä jaksa tämmöstä katsoa. Siis avaruusaluksen seinällä on semmonen Playboy-kuva, se on ihan sellaisesti blurrattu. Niin mä ajattelin, voi vittu, mä en katso tätä. Mä pistän tän lyhyemmän version sisään kyllä, mutta en mä tiedä kumpi on parempi, mutta kerro siinä kommenteissa, jos olet katsonut molemman version, niin kannattaisiko vielä katsoa toi pidempi versio sitten, mikä oli siis tää Jack H. Harrisin näkemys tästä aiheesta, joo. Ja hei muutenkin paina tykkää, jos tykkäät John Carpenterista, ja hei, toivotetaan vielä yhdessä John Carpenterille oikein makosaa 75-vuotis syntymäpäivää sitten, jeehei! Woo, keep on rocking, John, yeah! Merry birthday, woo! Woo, wee!